Terve. OMG. Nyt ihan. Lunta Suomessa sataa. Lokakuussa. Ihmeellistä. Nyt piti ehdottomasti tulla Sami Lude -päivitys, eikö Lumisade -päivitys tekemään, kun tällainen ihme tapahtuu. Taitaa vielä aika vetissä toi lumi olla. Sulaa tämän päivän aikana varmasti pois. Se lupas vettäkin sitten myöhemmäksi vaiheeksi. Ei pääse lumiukkeleita tekemään. Tuli tuossa ihan pitkään nukuttuakin, että saunan jälkeen kyllä rupesi väsyttämään, kun minä tosiaan sitten vetäisin vähän sen jauhenlihakastiketta chilillä. On kyllä raikas ilma täällä ulkona nyt. Ei nämä Varkauden Stora Enson tehtaakaan tuolla yhtään tuoksahtele. Tässä on ihan hyvä käydä happea haukkaamassa yhteisparvekkeella. Oi oi. Mitähän sitä tänään tekisi? Eipä tässä mitään ihmeellistä tekemistä ole. Jos jaksaa, niin jotain voisi pelailla tuossa. Ehkä katsoa Simpsoneita telekkarista, kun ne tuossa kohta taitaa taas Simpson-putki alkaa. Niitä on ihan mukava katsoa, kun röhnöttää sohovalla. Noin, huomenna ehkä pitäisi olla postin mukana yksi peliikin. Tai siis periaatteessa pitänyt tulla jo viimeistään perjantaina, mutta siellä on posti taas hidastellut. Sieltä olisi tulossa Monster Truck Championship. Pääsee vähän hirviöautoilla kiikkailemaan. Ja sitten synttärin lahjaksi sain tilattua tuota Dirt Vitosen. Ei synttärilahjaksi, kun joululahjaksi. Tämä sekoile. No vielä on unihiekkaa silmissä. Joululahjaksi tuota eräs lupasi mulle pelin, niin sen pistin tulemaan. Se julkaistaan vasta, hetkinen, oliko se ensi kuun 6. päivä, kun se oli. Mutta se vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta. Se Dirtti nelonen tuntui vähän väliosalta, että siinä se oli hyvin lyhyt ja ei ollut oikein ihan minun mieleen, mutta nytten tuossa vitosessa on tullut mukaan takaisin, mikä kolmosekin oli, Gymkhanat, eli temppuiluajoa. Mä olin ihan perkuleen hyvä siinä kolmosessa Gymkhanassa. Useamman täydellisen ajon siinä tuli vedettyä yli 500 000 pistettä. Jotenkin tuntuu, että tuo rupesi eltymään toi Sami Lude tuossa.
No, se ei haittaa. Minä tykkään, kun ilma on viileempi. Se on sydänvikaisella niin huomattavasti parempi kuin lämpötilat. Sitä vaan kuumaa, niin se sydän rasittuu helpommin ja sitten rupeaa tulemaan huono olo ja yökytettymään ja se ei ole hauska. Ja tässä kohta taas sapuskaa mennä laittamaan. Jotain yksinkertaista. Varmaan taas jauhen lihakastiketta sillille. Ja sitten vaikka pernamuusia jauheesta siihen pikaisesti tekee. Niin kyllähän sillä saa taas nälän siirrettyä eteenpäin. Rupeaa vähän näpäille tuntumaan tämä viileys, mutta eipä tuo nyt vielä niin kylmää, että tarvitsisi vetää käteen hanskoja. Jännä, kun mulla on toi korkean paikan kammo, niin se tässäkin meinaa vähän jo tuntua, että rupeaa huippaamaan, mutta tuli varmaan korkean paikan kammo siitä, kun pikkuisena tyttönä oltiin parin veljen kanssa talvella meidän talon katolla ja kun en uskaltanut hypätä sieltä alas lumikasaan, niin toinen välistä otti niskaperseen otteen ja heitti mut sieltä alas. Et sen jälkeen en oo hirveästi uskaltanut korkeille paikoille mennä. Et pienestä se voi semmonenkin lähteä. Mutta joo, eiköhän tässä nyt oo turinoitu taas hetkin. Niin voi siirtää tänne takaisin sisätiloihin. Ei muuta kuin hyvät sunnuntaat kaikille.